Melkein kävi uimassa. Häh? Hito hyttyset. Eikö ne nyt voinut kuolla kaikki pois? Niin, eikö ne voinut kuolla kaikki pois? Niiden tarvitsee tulla meitä kiusaamaan. Niin, meitä tulee kiusaamaan. Mihin sä oot mustis menossa? Jaha. Pannaanko remmi takasi? Etkö halua? Jätkö sinne? Haiseeko sormi nakille? Et purase vahingossa siitä. Ei, kun nakit loppu jo. Nakit loppu. Noniin. Tuppa tänne, niin jatketaan matkaa. Hei. Jääräpää. Hyvä. Usko kiilit. Mustis on kiilitti. Mustis on kiilitti. On. Joo, kävi juomassa. Rankka lenkki on puolessa välissä, niin 2 kilometriä koko lenkki. Kilometri ollaan tultu ja juomassa piti käydä. Niin, just niin. Hitto mitä piipitystä. Niin.